Ja oikein loistava päivä juuri sinulle, siellä arvon katselle. Tervetuloa Mass Effectin jännittävään maailmaan. Talin tehtävä, pidemmittä puheita. Mass Effect 2, Insanity, Vanguards ja Talin tehtävä. Kaikki on täysillä, eikö ookin? Paitsi probet. Meillä on 43 tonnia on rahaa. Joo. Kyllä. Ei oo missään mitään muuta. Täällähän nyt on edelleen näitä tällaisia. Ei se on 100. Se on 0. On täällä edelleen näitä 0 juttui. Faarimi 75. Joo. 100. 5 Eagle Nebula 5. Me jossain vaiheessa 0%. Tää on mikä 64, mutta siellä on Firewalkeri. Me ei tehdä sitä vielä. Joo. Help Tali. Sinne. Valhalla. The Threshold. On se kun full-time striimi laitettu kiinni jo 2. Mitä helvettä? joskus miehen täytyy käydä kakilla. Ei se auta mitään. Ei se auta mitään. Okei, mennään Mikahiin heti, lennetään tuonne kauas. Skannataan vielä nää tästä nopeata ja tässä on vaan parin pallon systeemi. Duma. Tuossa mietin vähän tänään Mass Effectin jälkeen, että mitä pelailtais. Mä ajattelin, vähän sellainen Morrowindin fiilis kyllä. Mä mietin, pitäisikö meidän tuo Resident Evil 2 vetää läpi sit kuitenkin tuo Claire-osuus. Onko se mun mielestä aika lähellä silleen loppua ehkä. Se oli Elohi. 40%! Mitä helvetti, mistä täällä on vielä? Se on joku näistä. Se on joku näistä, eikö ookin? Tän on piilotettu joku. Tuolla, onko tuo? On, jes, no niin, hyvä. Vähän näyttää samanlaiselta noin. Mies ei tule ulos kakkaasta, mutta kakka tulee ulos miestä, just näin. Se on just näin, kyllä. Mitä ihmeessä kannausta, että hammutaan vaan 1 prope? Me ollaan ostettu vähän parempia propeja. Ei tarvitse kuin yhden. Me käytännössä ammutaan sinne sellainen pieni kolonisaatiosetti, jotka rakentaa sen sellaisen tukikohdan. Ja sitten ne jää sinne tavallaan louhimaan lopuksi elämään. Se on se 80% vielä. Mitä helvet, missä siinä? Olipa täällä paljon piilotettuja tällaisia kakkaplaneettoja. Kakabel. Kakkaplaneetasta puhe olle. Kakabel oli täällä, se on aivan tyhjennetty. 5 kautta. Ja mustikalle oikein loistava. Oikein loistava. Ei grindia vaan kuule. Never stop the grind. Se on just näin. Se on just näin. Ja kakabel siihen kuule. Papetina kesipillu. Elelee kakabelis. Propailu pilalle höpölöpö hevon kukka. Se on ihan hyvä. Pass. Karvuke. Se on ihan hyvä. Älä väärä nappi. Joo, Kakabell on kesipillu kotiplaneetta, se on kyllä totta. 100%, se oli vaan pelkkä, se oli Karvuge. Ei mitään muuta. Sypätän tän. Mitä kissa, mitä? Kerro saman tien. Ja taas menee kaikki rahat pensaan. Kovalla työllä kerää itelle mashi ja sit meidän täytyy tankata. On muuten hienon näköinen tää. On muuten hienon näköinen tääkin. Eikö täällä mukaan missään mitään? Tää on pelkästään niinku tää. Mä katon nopeata. Kyllä, 100% ei oo mitään muuta. Migrant Fleet. A fleet of 50,000 graft holding over 17 million Quarians. The Migrant Fleet is the largest array of spacefaring vessels in the known galaxy. Though Quarians on pilgrimage have visited most settled worlds in the galaxy, few outsiders have ever stepped foot inside the Quarian ship. Ihan magee kyllä. Me ländätään siinä. Minecraft-fiittiä, cool fliittiä. Asiasta kakkaruukku. Onks Märkkäri pelannut RDR1 tai 2? Voisin kuvitella, että olisi sun makuun. Me ollaan 1 joskus, me ollaan striimailtu. Se oli super hauska. Se vähän meni sellaksi perseilyksi, mutta se oli super hauska tästä huolimatta.
Ja kyllä mä sen haluaisin läpäistä kyllä jonain päivänä. Mä siis just tää. Eli käytännössä ampuu kapselin täynnä orjia louhimaan sen planeetta, jep, sen lähettää meille jatkuvasti sieltä juttuja. Otan Tali ja otetaan Miranda, tiedätkö te? Saadaan tällainen, koska tää on kans tällainen, ei, me otetaan Miranda. Mä otan Garros. Koska se on se ultimate. Mä mietin, että eihän tää ole mikään päätehtävä kuitenkaan. Ei tarvita. Otan. Talilla on varmasti turvallinen olla täällä, kun sillä on 2 hyvää ystävää. Shepardi sekä Garros. Jo, Garros on best, vaikka se ikinä halua jutella meillä. Se on kalibroja. This is Talizora Vasnima Naraya, requesting permission to dock with the Raya. Our system has your ship flagged as Cerberus. Verify. After time adrift among open stars, along tides of light and through shoals of dust, I will return to where I began. Permission granted. Welcome home, Talizora. We'd like a security and quarantine team to meet us. Our ship is not clean. Jep, mä kävin just paskalla. No niin. Aivan käsittämättä. Mä tykkään, että meillä on edelleen tää satana ydinreaktori selässä. Captain Shepard, Talizora told me a lot about you. I wish we could be meeting under more pleasant circumstances. Commander, not captain. I never actually reached the rank of captain. Technically, I'm no longer in the Alliance military at all. You're the commander of the Normandy, responsible for the lives aborted. That entitles you to respect among our people. May you stand between your crew and harm as you lead them through the empty quarters of the stars. Kila Salai. It's an old ship captain's blessing, Shepard. I owe Tali a great deal. Telly helped the Normandy's crew out of many difficult situations. I'm here to return the favor. I understand. As the commander of the vessel she serves on, your voice carries weight. I wish I could do more to help Tali. The trial requires that I be officially neutral, but I'm here if you need to talk. They're charging you with bringing active Geth into the fleet as part of a secret project. That's insane. I never brought active Geth aboard. I only sent parts and pieces. You did what? You sent Geth materials back to the migrant fleet? Yes, my father was working on a project. He needed the materials. If I sent back something that was only damaged, not permanently inactive, no, I checked everything. I was careful. Technically, I'm under orders to place Talizora under arrest pending the hearing. So, Tali, you're confined to this ship until this trial is over. Thank you, Captain. Preparations got underway as soon as you arrived. The hearing's being held in the Garden Plaza. Good luck. Onneksi mä oon kattonut Matlockeja, niin mä tiedän, miten nämä oikeusjutut menee täällä. Just kävi kakapelillä ja alussa astunut saman tien lennettiin ohi siitä. Että... Captain Cardanna. You should speak with Admiral Ran. She's waiting for you up ahead. Selvä. Quarienet on varmasti ehkä sellaisia niin kuin omia suosikkeja. Minkä takia te jäitte sinne? Hei. Minkä takia te jäitte sinne? Omia suosikkeja kyllä. Mass Effect-universumista. Tykkään tosi paljon. Mä tykkään näiden designista, mä tykkään tästä loresta, mikä näillä on. Ja... ovat oikein siisti porukka. Shalaran! Talizora vas Normandy. I am glad you came. I could delay them only so long. Auntie Ron! Shepard vas Normandy, this is Admiral Shalaran vas Tonbe. She's a friend of my father's. Wait, Ron, you called me vas Normandy. I'm afraid I did, Tali. The Admiralty Board moved to have you tried under that name, given your departure from the Nima. Miten tää on niin tutun kuulonen tää ääninäyttelijä kyllä? Koska on nähty näiden kypärää pitävien kasvoja? Mun mielestä eikö se ollut yksi sellainen mitä... Nyt mä en ihan tarkkaan muista. Mulla on jotenkin sellainen muistikuva, että on olemassa concept arttia Quarianeesta ilman kypärää. Ja oisko
jos sä romansoit Talia, niin sun yöpöydällä on valokuva, missä on nimenomaan tää concept-artti. Olisiko ehkä joku tällainen systeemi? Koska siis tavallaan niin kuin pelin sisällä virallisesti ei koskaan olla nähty kuoreneet. Ehkä saattaa olla joku modi, mikä niin heikentää, mutta vaalentaa visiiriä sen verran, että sieltä tavallaan niin kasvun piirteet selkeästi näkyy. Joo, jos romansoit Talin, niin muistaakseni saat siitä jonkun... Joo, ja mulla se sellainen muistikuva, että... Pelissä on yksi valokuva, joka muutettiin vielä tähän meleen. Mihin suuntaan muutettiin sitä? Koska se on ollut vähän sellainen mysteeri. Mä muistan, että siitä oli joku vähän sellainen... Ei nyt kontroversi, mutta vähän ihmiset suuttu, kun jotain oltiin johonkin tehty, että se tavallaan paljastettiin. Ja olisiko just niinku sitä concept-arttia käytetty sit myös jossakin, että se tavallaan näkyy heijastuksena tosta lasin läpi jotenkin. Mä en ole ihan varma, miten se menee, mutta ei ole selkeästi koskaan niinku ilman kypärää. Heidän immuunijärjestelmänsä on sen verran heikossa hapessa niin sanotusti, että heillä on pakko olla nuo suojat koko ajan päällä. Paremmaksi siitä halvasta kuvamuokkauksesta. Aivan okei. Kerrankin näin päin. Muistaakseni porukka itki siitä, että oli liian ns-ihmismäinen. Mä muistan kanssa, että se on vähän sellainen lilahtava iho, ja olisiko sillä jotain sellaisia kasvossa, sellaisia jotain viivoja, mutta niin kun, aika humaani loppupeleissä, joo. Heroes-sarja, siinä oli joku rouva, tää jotenkin vittumainen hahmo, kun se ääni siitä asti järjesti. Mä ajattelin, että mulla jotenkin tuli vähän sellainen Taotaun kertoja. Se on se. Are you part of the trial? You're an admiral. Does that mean you're one of the judges? I'm afraid not. My history with Tali and her father forced me to recuse myself. I imagine father had to do the same. You'll see inside, Tali. For my part, I moderate and ensure that the rules of protocol are followed, but I have no vote in the judgment. Why does her name matter? I take it being associated with the human ship is a bad sign. They stripped me of my ship name. That's as good as declaring me exiled already. It's not over yet, Tali. You have friends who still know you as Tali Zora Vasnima. Whatever we must call you legally. Okay. We should go in. I guess we should get started. Does Tali have a defense counselor? Someone who speaks for her side? Indeed she does, Captain Shepard. She is part of your crew now, recognized by Quarian law. And remember, an accused is always represented by his or her ship's captain. So, you would actually speak for my defense. This is a terrible idea. I'm honored. I'm I'll do honored. everything in my power to help you, Tali. Thank you. Missä älä peitä ruokaa siellä? I could not ask for a better counselor. Our legal rules are simple. There are no legal tricks or political loopholes for you to worry about. Present the truth as best you can. It will have to be enough. Now come. I promised that I would not delay you. Expansion-sarjassa Shalan näyttelijä pääosissa. Okei. Muistaakseni kuva oli Google takaperin kuva haettu. Ja se alkuperäinen tosiaan löydettiin jotain tähän. Okei. Mä muistan, että siinä on jonkunnäköinen kalabaliikki oli sen kuvan ympärillä kyllä. Ja jos tää menee vituiksi, niin mulla on tuo ydinohjus selassa, että me voidaan sitä käyttää sitten kans. I'm Commander Shepard, therapist and defense attorney. This conclave is brought to order. Blessed are the ancestors who kept us alive, sustained us, and enabled us to reach this season. Kill us alive. Kill us alive. The accused Tali Zora Vas Normandy has come with her captain to defend herself against the charge of treason. Ei vittu. Objection! A human has no business at a hearing involving such sensitive military matters. Then you should not have declared Tali crew of the Normandy as a chorus. By right as Tali's captain, Shepard must stay. Lopeta! Objection withdrawn. Shepard Vas Normandy, your crew member Tali Zora stands accused of treason. Will you speak for her? Zinsille kanssa oikein loistavaa pitkästä aikaa. Mitäs kuuluu sen? Okei, nyt tähän avauspuheenvuoron. It is my pleasure. What's the point? Look at her record. Onneksi me ollaan Paragon. Onneksi me ollaan ultimaattinen Paragon. If it helps Tali, I will.
but in her heart she remains Talizora Vasnima, a proud member of the migrant fleet. Helvetin hyvin sanottu. I regret that our captain is forbidden to stand at her side today. Nobody has been forbidden from anything. It is a simple... Lie to them if you must, Zalcoris, but don't lie to me and expect me to stay silent. The human is right. Yep. Admirals, please. Shepard's willingness to represent Talizora in this hearing is appreciated. Tali, you're accused of bringing active guests to the migrant fleet. What say you? She couldn't have done this. How could Tali have brought guests to the fleet while serving on the Normandy? To clarify, Shepard, Tali isn't accused of bringing back entire units, only parts that could spontaneously reactivate. But I would never send active guests to the fleet. Everything I sent was disabled and harmless. Yep. Then explain how Geth seized the lab ship where your father was working. What the fuck? What are you talking about? What happened? As far as we can tell, Tali, the Geth have killed everyone on the Alarai. Your father included. Damn. What? Oh, Killa. Kissa peittää tuolla ruokakuppiin, se on tyhjä. Se saa syötyä äsken. Sitä peittää, raapii lattiaa. Se. Tänne kiitos kysymästä. Tuossa viime viikolla valitettavasti työsopimus päättyi, eli nyt ollaan vähän työtön kautta full-time streameri. Et siinä määrin vähän sellaista niinku taloudellista stressiä ja ahdinkoa, mutta niinku muuten pois lukien se yöttömät yöt ja jatkuva nälähätä ja kaikki tällaiset. Niin muuten menee ihan hyvin. Ei kyllä, ihan hyvin menee. Vähän totta kai silleen stressaa ja ahdistaa. Kyllä tää tästä. We need to help. I appreciate the need for this trial, Admirals. But right now, our first concern must be the safety of the migrant fleet. The Normandy stands ready to assist in whatever capacity necessary. Jep, meillä on grunt. Quarry and strike teams have attempted to retake the ship, so far without success. Shepard, we have to take back the Alarai. Yep, The safest course would be to simply destroy the ship. But if you are looking for an honorable death instead of exile... I'm looking for my father, you bostet! You bostet! To retake the Alarai from the Geth. This proposal is extremely dangerous. We must, for Tali's sake. With your permission, Admirals, yes. The good of the fleet must come first. And Tali needs to find her father. Agreed. And if you die on this worthy mission, Tali, we will see that your name is cleared of these charges. We can discuss that later. Then it is decided. You will attempt Yep. to retake the Alarai. You are hereby given leave to depart the Rhine. Joo, me lähdetään gruntti sinne yksin vaan. Se on just päässyt niin sanotusti poikuudestaan, niin se on valmiina tuhoamaan kaikki. Tää on tosi mielenkiintoinen, kun mä en itse ihan tarkkaan muista, että mikä tässä tää juttu on, mutta muistan vaan tosiaan se, että on tää oikeudenkäynti ja sitten tosiaan tuo ketti tonne saapunut, mutta en sen tarkempaan. Ihan sellainen mielenkiintoinen, kyllä lähdetään katselemaan. Thank you for agreeing to take back the Alarai, Shepard. The Admiral sounds sure that my father is already dead, but I don't know. We won't know anything until we get there. Oh, we're right. How are you holding up? They just threw a lot of fire at you, even before telling you about your father. I knew this would be bad, but I guess you're never really prepared to be charged with treason. And my father, I don't know. He could still be alive. They don't know for certain that he's dead. I just don't know, Shepard, and I need to find out. Should we talk to people? Is there anyone here you want to talk to before we go? We can talk with the Admirals. It might help us to see what their viewpoints are. But I doubt we'll change anyone's mind by talking to them privately. Hello, Rumbaba. How's it going? Ja Kisko varoittaa sieltä, hei kuule 3. kuukauden. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Pöyjä. Tällä ei ehkä vuokraa makseta, mut vaikka makaronia. Hei, itse asiassa tällä hetkellä Tampereen kämppä, missä mä asun, niin se on 3,99 kuukaudessa. Joten kyllä. Iso kiitos sulle, hei paljon, arvostan suuresti. Mitäs sinne kuuluu pitkästä aikaa? Let's go. Right. The sooner we get to the Alarai, the sooner we'll know what happened. Joo, ne on tällaisia erikoisia. The secondary docking hangar is through the conclave chamber where you are now. The shuttle they have provided is unarmed. Okay. Understood. Whatever Geth are on the Alarai have likely built more of them
ourselves. Expect heavy resistance. Ja hätää, mulla on edelleen tää ydinohjus, meillä on myös gruntti. Shalarala! Jutella hänellä. You set me up, Shala. You told Captain Donna not to say anything? I don't hear that my father may be dead until I'm in the trial? Why? The admirals needed to hear the shock in your voice, Tali. Otherwise, they might not have let you try to retake the Alleray. That is your best chance. Ihan hyvä pointti, vähän kyllä näästi, mutta ihan hyvä pointti kyllä sillä. Sorry, we cannot afford sensitivity, Tali. You went too far, kyllä far. But that was over the line. She has nobody else to speak for her, Shepard. I am doing everything in my power. That's what her father would have wanted. Don't say it like that. He could still be alive on that ship. You should get to the Alleray soon. Is there anything else I can tell you? Investigate. Lab ship. What can you tell us about the Alleray? Not much, I'm afraid. Real Zora only... Siis mä oon ihan varma, että on taataan kertoja suomeksi, joka vaan näyttelee englanniksi tässä. I assumed he was testing weapons on Geth components. We knew nothing until the Alleray sent a distress signal, then went dead. We didn't even know about the Geth until a boarding team was attacked. So we have no idea. You're saying there's no data about the inside of the ship? That's exactly what I am saying. The Marines who survived and escaped saw bodies in the halls. They must have seen the doors. No. Siis käytännössä se, että mulla on tää kone tässä ja se on se juttu. I haven't played this for a few weeks. You should really boot your game and continue saving the galaxy. Because galaxy needs you. Töitä. Tosin nyt ei vähemmän töitä, kun pitäisi tuo gradu saada pois alta. Hei, se on hyvä. Se on hyvä jolla kyllä. No niin, nyt loppuu tää mun tällainen. Mut hyvä, että on töitä. Ja muistaa vähän lepiä ottaa sinne väliin. Tää on niinku mahdollista. Ja tsemppii sinne gradun kanssa. Kuulostaa kyllä sellaiselta, että ei itältä lähtisi ollenkaan. Aina tavallaan tuo niinku koulumaailma jollain tapaa voisi kiinnostaa, mutta sitten kun aina ahistaa myös se melkein pakollinen velkaantuminen sen vuoksi ja sitten nämä kaikki gradut ja tällaiset, musta ikinä ei tulisi, en ikinä pääsis läpi näistä ollenkaan. Ja Niraneille kanssa oikein loistavaa maanantaita siinä. Talion kanssa se on kyllä yksi lempparista ehdottomasti. Symppisahmo Shalaraan. Ja Alluille kanssa oikein loistava. Viimeiset 2 tuntia kirjoittanut tieteellistä tekstiä. Nyt tuli pitää ruokista tänne. Mitä sä ootte tehnyt? Me ollaan tehty tosi paljon sivutehtäviä. Me ollaan Blue Sunsea körmyytelty sieltä täältä. Muutama alus pelastettu aikajanan, kellon tikittäessä. Ja nyt me ollaan aloitettiin justiin tää Talin setti tehtävä. Relationship with Rael Zora. How long have you known Tally's family? Since before Real was an admiral. 25 or 30 years, I'd guess. I was there when Tally was born. Her mother and I had synced up our suits so we could be in the same open-air room. I was sick for a week, but it was worth it. I was the one who took Tally from her mother and put her in the bubble. In the bubble? She cried so hard. What kind of bubble? Mua kiinnostaa kans. Bubble, kovasti. Don't speak Finnish, Friends of Spidermova and Retku. Okay. As you can hear, I'll be streaming in Finnish, but feel free to stay and I hope you enjoy. What kind of bubble? I don't understand. You put your children in bubbles? Environmental units. It's a step between relying on the mother's immune system through nursing and getting a suit of one's own. The bubbles let parents take their children out of the clean rooms safely. We don't wear suits until adolescence. There's a celebration when Se ei ole kyllä puhdasta huonetta, jos lentää kakapelis, vai mikä se mesta oli? What about Tally's father? I'm not hearing much about Rael's involvement in Tally's Immuniteettikupla. It's difficult to explain. I shouldn't. It's all right, Anshala. No secrets between shipmates. I think I told Shepard about my father. If you say so. Real was committed to the Quarian cause. That didn't leave him a lot of time for his family. He wanted to give Tally and her mother the home world, or a strong fleet at least. That was how he showed his love. Can you tell me more about the bubble? Investigate. Necessary evidence. What kind of evidence will carry weight with the admirals? Tally. Tätä Shalaraani kyllä on, joo. Tosi miellyttävän kuuloinen. Yes,
but never anything that could have come back online on its own. I took every possible precaution. Then find records of your shipment and experiments. Something that proves you were careful. Something that proves that this is all just a terrible accident that nobody could have foreseen. Admirals infighting. There seem to be some other arguments going on among the admirals. You caught that? Yes, the Geth's presence makes this a touchy issue. The Admiralty Board is trying to determine whether to focus on colonial development or attempt to retake the home world. You're thinking of war with the Geth? I am not, Tali, but others are. I think that's a bad idea. I know the migrant fleet is formidable, but even you can't take on the Geth. We grow tired of wandering the stars, Shepard. We want our world back. We have paid enough for our mistake. I'm not giving you my opinion. I'm telling you which way the wind is blowing. Goodbye. Ressaa tuleva opinnäytetyökin ihan tarpeeksi. Saatiin sitten vetää jotain dippatöitä. Joo, ei kyllä ei. Ei kyllä ei. Semii sinne kans vaan hirveästi opintoihin. Valtio takaa opintolainat vai miten se nyt? Pitäähän ne maksaa takaisin jossain vaiheessa. Mitenkin teisin, että sijoitin mun opintolaina ja tienasin sillä sitten takaisin ja lisääkin. Joo, siis sehän on kuitenkin käytännössä ilmainen laina tai minimikorkolaina. Mä en tiedä mitä se niinku numeraalisesti tällä hetkellä oikeasti on, mutta monihan, varsinkin silloin nykypäivänä, kun tuntuu, että nuoret on sijoittamisen kanssa hyvin valveutuneita, toisin kuin ehkä siihen aikaan, kun itse oli ajankohtaista nuo jutut, niin se on aika fiksu veto ja moni niin on kanssa tehnyt, mutta en sitten tiedä taas, että miten siinä, jos ottaa opintolainan eläkseen ja sen sijoittaa, niin miten se elämisyhtälö siinä sitten lakkaa. Tai miten se rupeaa toimimaan. En tiedä yhtään. Liian aikuista juttui mulla. Wish you were under better circumstances. What did they get from our readings? Damnedest things, just like they said. No way the sun on Haystrom should have been acting that way. So that dark energy theory is right. That's troubling. Can't really comment on that, ma'am. I just shoot things. Se on just niinku pitää. Presence of Raya. What are you doing aboard the Raya? It sounds like you gave your report to the Admiralty already. Well, I stayed to argue the charges against Talizora. I've served with her and she deserves better than what she's getting. Thanks, Carl. Just stating facts, ma'am. Can you help somehow? Have you had any luck talking to the Admiralty Board? Admiral Ron asked my opinion about the Geth since I'd fought on Haystrom. She and Admiral Garrel are hoping you'll kill a bunch of Geth to get the crowd on your side, then find evidence to clear your name. They were hesitant, but, well, you didn't have many other options, ma'am. I recommended getting you onto the Alarai. I hope you can handle it. Kyllä me varmaan. Kyllä me handlataan se. Dark energy. You said that your mission had something to do with dark energy. Right. Remember the damn sun on Haystrom? Joo, hirveän paljon vissiin kotosalla viihtyy oikein. The sun's getting old. Only it's not. Dark energy. It's reducing the mass of the star's interior. Techs are worried. Did they get to this? Do you think the Geth are responsible for what's happening to Haystrom's sun? Keela, I hope not. If they can screw up a star, our chances in war are even worse than I thought. I don't think this is the Geth. It would take massive time and resources to affect a star like this deliberately. It's too inefficient to be a weapon, and even the Geth wouldn't destroy a useful star system. Besides, they didn't show up until we did. Yeah, I hope you're right, man. Synthetic bastards are bad enough as it is. Tää Rigarg on kans ihan cool tyyppi. Is this a big problem? What does that dark energy buildup mean? Is it something we should worry about? Sorry, Shepard, I don't know what it means. Just that it has a scientist worried. Hopefully it's isolated, some rare phenomenon. If dark energy can destabilize solar material. Probably not something to worry about now. But resources in this galaxy are scarce enough without stars suddenly going dead. Some days I think flying around in the fleet without a planet of our own is the right idea. Your health. How have you been, Rieger? You took kind of a beating on Haystrom. Physical damage wasn't bad. I was down for about a week with infection, though. Figure I got off easy. I don't have to face those admirals. Siis onko Haystromi sellainen, missä me ollaan taisteltu mukana? Mietit, onko se jotain ykkösen mestoa? Vai onko se vaan Quarian lore? Fighting seems risky for you. With your immune systems, it couldn't be easy for Quarians to fight a war. You'd lose more people to infection than injury. We can't afford a frontline attack, that's for sure. Have to fight smart. Ideally from orbit.
We do have stockpiles of antibiotics. Rekryttimissin haestormi. Aivan, okei. No, Shepard's right. You've only seen our strike ops tally. Don't have all the fancy equipment in a frontline fight. Supplies get strained. Things get ugly fast. Joo, goodbye. We should get going. Good luck on the Alarai. Stay safe out there. Jane Fireflysta. Noniin. Itse sijoitin lainat videopeleihin ja Pirkka Persikka jääteihin, ja sehän tuotti pelkkää voittoa. Jos ei voitto, niin hyvää mieltä ainakin. On muuten, nyt oli, siis täytyy sanoa tuo valko Crimson combo armori väri on tosi hyvän näköinen kyllä. Dikkailen paljon siitä. Admiral Xen. Tali Zora, given the circumstances, are you certain that speaking to me is appropriate? I'm looking for information about the Alarai. I don't intend to bribe you in the middle of the plaza, Admiral. Pleasure to meet you, Commander Shepard. We owe you a debt of gratitude for your actions against the Geth. Joo, eipä mitään. Kuuluu kans monilta että sijoittanut, mutta sitten taas itellään monella muulla on se, että raha menee nimenomaan elämiseen, eikä se kauheasti sijoita, jos syödäkin pitää. Joo, se on kyllä totta. Et ehkä siinäkin on vähän... Niin no joo, itse asuin vanhempien kanssa 2 vuotta opintojen alusta lähtien koulujen lähellä. Sitten olikin hyvin rahaa ja sijoituksissa ja pystyi asumaan hyvin omilla. Plus otin sitten siihen vielä päälle töitä, niin pärjäs oikein mukavasti. Joo, kyllähän se on aina vähän eri lähtökohdat ja sen myötä myös vähän eri mahdollisuuksia asioihin, mutta onhan se monille se opintolaina ihan vaan se, että oikeasti pystyy niitä opintoja ja elämään ja maksamaan elämänsä tai elämisensä. Ja kans on sitten onhan siinä aina työ rinnalla mahdollisuus, mutta sit kun siinäkin varmasti voisin ainakin kuvitella näin, että päivät menee koulussa ja illat töissä, niin eipä sinne hirveän paljon. Sillä että jos haluat työelämän kynnyksille taata itsellensä se hyvän burnoutin alun, niin se kans kuulostaa. Mutta nämä on kans tällaisia yksilöjuttuja. Joku pärjää, joillekin on liikaa ja näin päin pois. Mut joo, omassa tilanteessa varmasti se laina menisi kyllä kans ihan elämiseen ja se ei sit taas tunnu hirveän kivalta. Tässä vaiheessa enää kun on saanut kuitenkin yhden lainan maksettua. Velkaantua sit uudestaan. You owe Tali too. Tali was with me. Saren and the Geth would have destroyed us all without her help. Yep. Your political machinations are transparent, Commander. They are also unnecessary. Voinko mä ampua Admiral Xenia naamaan nyt? If you were actually experimenting on active Geth subjects, then you are simply idiots. No reason to waste resources on a trial. If not, then this was a tragic accident in the pursuit of a higher cause. Again, no trial is needed to determine that. Investigate lapship. Can you tell me anything about the Alarai? Little. We detected several signatures before the Geth jammed the comm systems. Given the likely networked intelligence requirements for taking over a ship, expect between 10 and 50 units. Then this can't have anything to do with me. I only sent parts and pieces and certainly not enough to make that many Geth. Mutta Gethit pysty valmistamaan itseään. Opinions on Geth. It sounds like your ideas about synthetics are in the minority. Yes, at least on the Admiralty board, Han Gerel sees an enemy that must be crushed. Zalcorus would run away and hide on some new colony world. Shalaran is still undecided. I had thought Rail to be firmly in Han's camp, but if his experiments were on active Geth, perhaps we have ideas in common. How does this change things? If we don't find Rael alive on the Alarai, what do you think will happen? The power balance will be disrupted. Han loses a vote for his foolish and self-destructive war. That would favor peace then, as Shalaran is too careful to risk her own neck. But if the Admiral replacing Rail agrees with me, things could become very exciting. Opiskelujen ohella käy töissä, niin käy kyllä vähän niin, ettei kerkeä niin paljon opiskelutapahtumissa, mutta itteen ei muutenkaan kiinnostanut opiskelun ilosta ja oli lähtökohtaisesti tosi toisin kuin suurimmalla osalla opiskelua, se opiskelu on juhlimisen tekosyy. Joo, on kans aika paljon kuullut ja vähän silleen niin kuin sivusta. Just tavallaan, että jotkut niin, yliopistot sun muut niin on venynyt ja selkeästi näkee ihmisestä, että ne ei tavallaan niin kuin haluakaan valmistua, vaan se juhliminen ja yliopistoelämä.
on vähän niinku osa sitä identiteettiä silleen, että ei halua päästää siitä irti sitten, mutta joo, eipä itselläkään kyllä oikein jos nyt koulun penkille lähtisi, niin siinä parikymppisten kanssa tekisikään mieli oikein hirveä lähteä bilettelemään tällaisena ikäihmisenä, mutta on se aika ehkä vähän niin kuin itsellä ohi, mutta kyllähän siinä kuitenkin sitten taas se oma sosiaalinen aika ja myös sitten kouluun menevä aika, voisin kuvitella ainakin, tai opiskeluun menevä aika, ja aika lailla töiden lomas menee sitten. Ottakaas hetki. Mutta siis niin, enhän mistään mitään tiedä, kun en kouluja ole oikein käynyt. Tai tiedä, millaista koulumaailma nykypäivänä on. Bileitä, sen mä oon ymmärtänyt, niitä se on tosi paljon. Tinkamerelle kanssa hyvää iltapäivää. Just koulusta kotiin kahvia. Kovasti kuule. Iso kumppi täyteen. Wolfille kanssa oikein loistava. Itä kanssa tässä just mietin, kun kouluun haen nyt keväällä, että miten sitten toi raha. Kun tottunut 5 vuoden aikana, että rahaa on kun töissä käy. Joo, kyllähän siihen tottuu sen tietynlaiseen niin kuin turvaa ja varmuuteen siitä, että talous nyt on jokseenkin kunnossa. Vaikka itselläkään koskaan sellaista työtä ollut, että siitä niin kuin ihan oikeasti rahoiksi pääsee, mutta silleen, että ei ole ainakaan hirveän paljon tarvinnut laskea ja miettiä, että ihan silleen niin kuin pärjännyt aina. You think Ryle was right? Niin onhan se totta kai. Taloudellisesti myös aika iso takaisku sitten monille, jotka opiskelu aloittaa, varsinkin työelämän jälkeen. The fact that you performed surgery on your childhood toys explains a great deal, Admiral. A ship travels faster than I can. With the right programming, it can choose locations, even defend itself when attacked. But it is just a machine. It was built for the sole purpose of serving its master, and it can be dismantled whenever its master desires. Opiskelin 2021 avoimessa AMK:ssa ja tein kokopäiväisesti töitä samalla. On sen loppuvuodesta aikaa väsy. Voin kyllä kuvitella. Ja olihan tää Morrigani. Olihan se Morrigani. Lack of interest in trial. If you're not interested in this trial, why not recuse yourself? And let that aging warship Hangerel and the cowardly Zalchorus be the ones to chart this course? I think not. The broader purpose underlying the trial is too important. Talizora is only peripherally related. No offense intended. And what is the true purpose of this trial, Admiral? To determine whether Quarians should fear their past mistakes or reclaim their glory using our natural affinity for artificial intelligence. You study AI? So the only reason you care about this is because Rael might have learned something valuable from the Geth? Indeed. If he has, then even in this accident we may find something worthwhile. You want to create new AIs? No, Talizora. I wish to return the Geth to the control of their rightful masters, the Quarian race. Tää on kyllä vähän ehkä tää. You're insane. Jep, mä oon vähän samaa mieltä nyt kyllä tästä Xenistä, että yllätys, että Morrigani ääni, niin saman tien on aivan fakta. It was a pleasure to meet you, Commander. Tarjoilijan palkoilla kauheasti säästöä jää, mutta aina pysynyt kuitenkin ostaa sen mitä tarvitsee. Jep, joo, just tää kanssa. No itellä kanssa on, että kun pitkään ollaanko sulla juteltu? Ei ollut. Siivoojahommia muun muassa. Nyt 3 vuotta kevyt yrittäjyyttä, kanssa ne välillä jäi käteen jotain ihan kivastikin. Ei koskaan ihan sellaista niinku, että säästöä hirveästi olisi jäänyt. Mut aina kuitenkin aika lailla saanut ja pärjännyt sen mitä on tarvinnut. Will you speak of Tali? Force Tali. Would you be willing to tell the admirals how she helped you? No, I mean, yes, but I already did. They came to see me. I didn't want to talk in a crowd. Vitor is doing well, but he isn't ready for a public speech just yet. I talked to them. So did that soldier, Cal Rieger. We both told them about how you helped us. I hope it helped. I'm sure it did, Vitor. Thank you. Do you have more information? Do you remember anything else about the collectors? Anything at all? Nothing new. I'm sorry. Every time I go back to that place in my mind, I... Vitor, come back. It's okay. Kevyet PTSD, but I can't. I didn't see anything, and what I remember... Don't worry, Vitor. We're going to find the things that did this, and we're going to kill them. Yep. Good. Thank you. I hope you feel better. Take care of yourself, Vitor. Not many could have gone through what you did and come out sane. I know. I didn't. But thank you, Commander.
It's only because of your help that I've come this far. Hyvä. Ja Paragoni tulee. Sitten lähdetään liikenteeseen. Tälvet. Ja loppuu se paskan jauhaminen siellä kyllä. Paljon mukavampaa viettää omalla porukalla aikaa joku kämpillä verrattuna baaripileisiin. En mäkään baareissa käynyt vuosia, mutta aprot onkin suoritus eikä bileetys. Niin kuin se on vähän just ymmärtänyt kanssa, että siellä saattaa jopa ehkä, en tiedä onko, mutta siis tälleen niin kuin mistään mitään tietämättömänä jäänyt vähän sellainen fiilis, että saattaa ehkä niin kuin joutua ulkopuoliseksi just jos ei noissa bileissä nimenomaan lähde suorittamaan asioita. Et ehkä tuntuu, että se tai mä en henkilökohtaisesti oikein pidä siitä, että yhteisöllisyys tulee alkoholin kautta, koska se Suomessa on aika vahva alkoholiongelma kyllä muutenkin, niin ei ole vaan oma juttu oikein. You got Admiral Corris backing up worse than a Krogan toilet. I'm glad to see Tally's captain knows how to handle a courtroom. Whatever works. I'm just here to help Tally, Admiral. I'm glad someone is. You believe I'm innocent, don't you, Admiral? I know you and your father. You put too much of yourselves into this fleet to do anything to jeopardize our safety. And you're both smart enough not to make mistakes like the ones they're saying you made. Lapship. Can you tell me anything about the Alarai? Nothing good. We sent some of our best Marines into that hellhole. Damn few made it back. Whatever Rail was doing, it blew up in his face. The ship is crawling with Geth. Don't go in expecting survivors. Admiral, my father, your friend, is on that ship. I know that, Tally. But if Shala hadn't suggested you might volunteer, we'd already have destroyed the Alarai. That's where we stand. Motivaatio on erilainen alkuopiskelijalla verrattuna nuorempiin. Kauppiksessa välillä kattelin niitä 16 kesäisiä. Tein jumalauta mitä touhuu, mutta ne vaan kummasti 3 vuodessa saa järkeäpää. Vuodet meni masenteluun enemmänkin kuin opintojen edistämiseen, mutta kyllä se tutkinto alkaa viimein nyt olen paketissa. Se on hyvä. Se on hyvä taaksepäin sitten vaan kuulee kohti uusia koetoksia. Tulevia burnoutteja. Joita elämä helppoa aina. Other admirals. Can you tell me about the other admirals? Anything that might help me change their minds about Tally? The one you didn't recognize, Tally, is Admiral Zen. She's on the fence. She takes fleet safety very seriously. On the other hand, she's always been in favor of studying the Geth. I hope she sees the benefits of Rail's research. Admiral Corris is the same whining suit wetter he always was. What makes Corris so bad? You disagree with Admiral Corris's policies, I'm guessing. Does get kahvia The man is a damn Geth apologist. Thinks we were wrong to try to destroy them centuries ago. He wants us to search for new colony possibilities instead of taking back the home world. Any research on the Geth makes him angry. You don't have much of a chance with him, I'm afraid. History with Rael Zora. You and Tally's father go back a long ways? We served together on the gunship Yaska during a bad Batarian raid. We were kids, serving pre-pilgrimage as trainees. Crew of 10, and 6 were dead. Kinetic barriers were down. Rail and I were alone on the bridge and the Batarians had drawn off a tramp freighter. Yllätys taas Batarianit liikenteessä. What happened? Did you save the freighter? Our ship was under orders to hold position, but Rail looked at me and said, "We're underage. They can't charge us for breaking formation." He took the helm, I took weapons, and we brought that freighter back. The crew called us heroes. Brass called us idiots. They slapped medals on our suits, then kicked us off to pilgrimage a bit earlier than usual. That's Rail for you. Admirals infighting. It sounds like we're dealing with more politics than just Tally bringing back equipment. You noticed that, did you? Tally's father wasn't just running weapons tests on the Geth for fun. He was looking for something to give us an edge when we attacked the Geth in full-scale war. I know Father wanted to retake the homeworld someday, but are we that close? I don't know, kid. We almost had the votes. We just need to give people hope for victory. That's a risky proportion. I hope the Quarian people find some place to live, Admiral. But it sounds like you're playing with fire. We're too comfortable now, Shepard. We've got the largest fleet in the galaxy and we just ride around doing nothing. We might need that fleet to help fight the Reapers, Admiral.
then we need a world to shelter our non-combatants while we do it. Tuo onkin ihan mielenkiintoinen kyllä, että just niin Quarienin tilanne Gettien kanssa. Heille, ketkä ei siis tiedä, niin kutakuinkin Getit, eli nuo, ketä tuossa äskeisemmissa taisteluissakin tai tehtävissä taisteltiin vastaan, niin ne ovat siis Quarienin luomia. He loivat tekoälyn ja sörkkivät sitä aika pahasti tai silleen niin omia palvelurobotteja käytännössä avuksi ja kaikessa ja sitten Getit sai vähän sellaisen itsetietoisuuden, tekoäly ja nousivat kapinaan Quarieneet vastaan ja alkoi sota ja ajoivat Quarienit sitten pois omalta kotiplaneetaltansa ja sen myötä ymmärtääkseni myös tekoälyn kehittely on Mass Effect-universumissa kielletty. Eli puhutaan virtual intelligenssistä, eli kaikki tällaiset niin kuin, neuvonta, hudit sun muut kaikki, mitä esimerkiksi Citadelista löytyy, ne on VI-aita eikä AI-aita, koska AI on kielletty noiden tapahtumien jälkeen. Judging by your ability to play to a crowd, human, I have done Talia a favor by stripping Vas Nima from her name. Commander Shepard, this is Admiral Zalcoris Vas Quip-Quip. Quip-Quip? Mikä oli Quip-Quip? Olipa vaikea sanoa. Quip-Quip. Olipa vaikea sanoa. Mikä se oli? Saanko sanoa uudestaan Quip-Quip vielä? Lapship. Can you tell me anything about the Alarai? Only that you should have let us destroy it. Lopeta. When we find the evidence of what Talia and her father did there, any hope of convincing the other admirals will die. I did not bring active Geth to the Alarai, Admiral. I know how dangerous that would be. I only brought pieces. The captured ship with its crew slaughtered by living beings in pain belies your argument. Zalcoris ship name. You have a ship named Quip-Quip? Quip-Quip? Oh, here we go. Our people have, during difficult periods, purchased pre-owned vessels from other cultures, and have, on occasion, had difficulty altering the ship's registry information. Yeah. The citizens of these foreign-named ships have borne the stigma of these names with grace and honor. Why not leave? If it bothers you, maybe you should find another ship. I've occasionally entertained the idea of requesting a transfer. Something with a nice, respectable name, like the Defrons or the Ictomy. But I am proud of the Quip-Quip, and I will not flee because of petty insults. Dislike for Tali. What exactly is your problem with my crew member, Admiral? Vaikea sanoa kyllä. Jokainen chatissa sanoo itekseen tällä hetkellä Quip-Quip. Her actions against Saren are to be lauded. But like her father, she wants nothing but the destruction of the Geth. The people we created, the people we wronged. The Geth drove us from our homeworld. Of course they did. We tried to kill them. Admirals infighting. You and the other admirals appear to have some disagreements beyond. 10 kertaa peräkkäin. Onnistuisi kahdesti. Skip on. Se on sellainen, mikä menee. Mutta se pitäisi tuplaväisen. Quick. Railzora was researching new weapons to use against the Geth. They would see our fleet destroyed in the skies over our homeworld, rather than find a new colony and adapt. You favor peace. Can the Quarians coexist with the Geth after all your history? I don't know. We all deserve to find out. They are our children, Shepard. We have all done horrible things to each other, but it has to end. For both groups. That is why I cannot sanction whatever experiments you helped enable, Talizora. I believe this message needs to be sent. I understand, Admiral. I do not agree with you, but I understand. Se on just näin. Se on mun mielestä se, miten asioihin kannattaa aina suhtautua kanssa. Jos ei ole samaa mieltä jostain, niin en ole samaa mieltä, mutta se on sinun mielipiteesi ja arvostan sitä kuitenkin. I just think your father's plans for war were wrong. Joo, pitkä dialogisetti. Mä katsoin, että melkein koko tunti on mennyt kohta tähän, mutta jatketaan nyt eteenpäin. Ja katsotaan, että mitä me löydetään. Päästäänkö me sinne lapshipiin? Olettaisit varmaan ehkä täältä. Hitto, jos täälläkin muuten on. Lopettakaa nyt. Jos täälläkin ei täällä vissiin. Mä mietin, jos täällä on oma kauppaansa vielä, että meidän pitää täältä, koska meillä on Iliumilla asioita, mitkä pitää ostaa. Meillä taitaa Tuchankas olla asioita, mitä pitää ostaa. Citadel taisi olla clear. Ja sitten on Omega vielä, missä pitää ostaa. Talizora Vas Nima. Oh, sorry.
I mean Vast Normandy. No offense taken. The change in name was not my choice. Per Admiral Rand's orders, the shuttle is prepared for you and Captain Shepard Vast Normandy. It's Commander Shepard. Do you know what's over there? Can you tell us anything about what we'll find on the Alarai? Handelle kanssa oikein hyvä päivä. Oikein hyvä päivä. Not many Marines made it back from the initial assault. They talked about massive waves of death, though. Kuulostaa pahalta. There shouldn't have been any at all. Right. I mean that they're afraid the Geth are building or repairing more of themselves from materials on the Alarai. We're ready. I think we're ready. Let's head to the Alarai. Of course. I'll unlock the shuttle now. Good luck with those Geth, Talizora. Kila Selai. Ja vielä kerran Tuo makeen näköinen tuo noitten. Ilmeisesti tuo pääalus. Tuonne valtava pallo. Mä jotenkin olettaisin, että se pallo on myös se, että minkä sisällä tavallaan niin tapahtuu, että se ei ole vaan mikään sellainen moottorityyppinen juttu tai vastaava. Pikkasen lyhkäisempi jakso ehkä tähän. Mä katsoin 50 minuuttia, niin tähän on mun mielestä hyvä tauottaa. Ja ensi kerran kun pelataan, lähdetään Talin tehtävän toimintaosuus hoitamaan loppuun. Se on se juttu, ja varmaan se oikeudenkäyntikin sen jälkeen, katsotaan miten siellä menee. Mutta hei, kiitoksia oikein paljon seurasta. Mä olen Merkur, tää oli palanen Mass Effect 2. Mikäli tykkäsit tätä ihmeessä, tykkää sitä kommenttia. YouTube suosittelee sulle jotain toista videoa katsoltavaksi tällä kertaa. Katso se, jos kiinnostaa! Mä voin vaikuttaa siihen millään tapaa. Eikä myös siihen, että mikä video sieltä tulee. Se on algoritmi, joka sen tekee. Joten turha jättää siitä kommenttia, että hei, Merkkarit oli paska video, minkä tää suositteli. En voi mitään! Se on se taso, mitä mä teen. Mut nähdään seuraavassa jaksossa. Hei!